Oh, it smells like beef stew in here. It's making me sick and hungry at the same time. Ei vittu. Tami, koota kestää. Ei! Onpa lopetaa. Älä lopeta. Jatka. Ei sinne vielä. Noin. Kävin hakemaan sitä jutuvaa. Dude. Lättykö? Wow! Wow, it's a gym! Hey, hey! Battles! What a loser! I was killed by a laser like a loser. Yep. Okei, odota, että se kuolet ihan kohta. Paraskin puhuja. Hei, miksi se vois seistä tos, että me ei joudu tänne ylös? Nee. Seuraava sieltä seisoo siellä. Vittu. Oh, you're so good! Yeah. Maybe you should invest in some clothes. You're awfully naked. Okay. Send it all in one place. Oh shit! Huh? Joo. Yeah. Badass.